Ja nyt ehkä netti tykkää enemmän. Mä vaihan nyt tän piuhanettiin. Nyt alkaa se surullinen osa. Eli Overwatch. Ja mä sanoisin, että jos et ole vielä mennyt nukkumaan, niin mä sanoisin, että nyt on oikein hyvä aika mennä nukkumaan. Ja täällä ei enää ole mitään nähtävää. Ei mitään. No mitä tää on Steam ovas? Mitä mä näet pääsee näitä pelejä? Ihan kun tätä pelas joku. Tuosta aikas ylös kun... En hoppu. Missä hinkä tää? Ja missä sit kun mä resettasin striimi? Pelivaihoit. Jop. Nyt tulee tää surullinen osa. Mikä tää päkki on? Vai? No mä mietin, että kuka oikeesti haluaisi niinku ostaa näitä. Sillä niinku oikeesti ostaa. Mä sanoisin, että Overwatch on varmaan saanut kaikista niinku kurimmat sen rahat One Punch Man tosta jutusta. Arrow back. Miten tää on rei... Siis tää olis vörtti, jos sä saisit 2000 tällä. Jos sä maksat 20, mitä ei tässä oo mitään järkeä. Tää ei oo mitenkään, nää ei oo mitenkään kympiarvoisia, nää ei ainakaan oo. En tiedä se... Wah... I love money. Katon nyt sitten tätä vai meen kattoo nopeet YouTube. Mä sanoisin, että menet nukkumaan. Se on se, mitä sä teet nyt. Koska nyt tulee hyvin tylsää ja suolasta. Eli just sitä parasta mahdollista. Haluan nyt tuossa kuva tuohon. Ryhmän kuva. Skeleton. Jos mä käytän sitä juomapulloa, niin enkä mä löydä peliä sillä välin. En varmasti. Oi. Need to the top.
Ai niin, mun tarvii vasta peli Overwatchia. Tai niinku entry, mikä toi on? Kategoria. Kakkarotta. Mä haluaisin pelaa Genshin, mutta musta tuntuu, että mä uskallan. Kakkarotta pelaa Roadhogia. Mä jää selkkaria. Eikö Kakkarotta tiedä, että se on ihan hirveä hahmo nykyään? Eikö Kakkarotta tiedä? Mä etsin jotain hyvää asentoa tästä tuolesta nyt. Musta tuntuu, että tää lagaa vieläkin ihan hirveesti. Musta tuntuu, että se on vaan minä. Reduce proof bufferin. Mä en tiedä mitä meistä laitaa. Toivottavasti on joku hyvä. Hello? Aivan. Aivan. Lucky with this. Sorry. Oh, too bad. Haha. Oh, wait, trickshot. Miten voi kai olla? Oh, come on. Mulla mä kriitän, mä saan. Ne diffattuja voi olla. Alo. Nice. Mitä teette? Mitä? Onks tää Diamond peli? Voiks tää olla Diamond peli? Ei tää voi olla Diamond peli ihan oikeesti. What? Mä vähän hamaa taas. Ai nyt se lähtee rykäämään. Wait, what? What the fuck is this? Ah. Please. Sieltä lähtee. Come on, come on, come on, come on, come on. Eikö koulu on loppu? Naa. Ai silloin kesätöitä. Naa. Ei oo mitään. Mä aion vaan löllötä ja en tehdä yhtään mitään. Ja olla hyödytön yhteiskunnalle, niin kuin aina. Se tulee olemaan itse asiassa mun elämän ammatti. Me diffataan niin huolella. Ei saanut mitään. Kesätöitä vai? Eikö sä just sanonut, että sä pääset sen minne pitliin vai minne ikinä sinne tekee mennä? Mä sanoin, että sä vaan, että sä aioit mennä sinne, jos sä saat paikan. Oliks se Litli vai Prisma vai mikä se oli? Oliks Litli se saksalainen? Oh my god, mä vahingossa käänsen lasin mun deflekti.
Mä oon kyllä tiimityöni vähän se ehkä säälittävä. Tää menee quickplaystä. S-marketti. Ai sä haluat S-marketti. Eikö sä viime vuonna ollut Prismassa? Nyt kyllä mäkään mitään hyvää peliä pelannut, mutta mä kuolen koko ajan, niin se on vähän ongelma. Mut se on vaan sen takia, jos kaikki kuolee. Meillä ei oo minkään näköistä tiimipelaamista lähtien. Come on, mene sinne ylös! Come on, mulla ulti. Come on, mulla ulti. Come on, come on, come on! Come on! Toisesta paikasta ei edes tullut mitään ja vähän... Oletteks molemmat Porissa ja Pori place to be? Väinö paino helvettiin. Tää, yeah right. Pori on niin itun paskapaikka. Pori on niin perseestä kuin ollaan voi. Porilaiset on perseestä, sen mä sanon ainakin. Hyissa! En mä muuta sano vaan, että niinku ihan syystäkin niinku porilaisia pidetään ihan tota meeminä. Parempi kuin Rauma. En sano mitään. Mä en tiedä Raumasta paljon. Rauma haisee. Koko Suomi haisee. Mulla tuli tänään YouTubessa joku videosuositus, joku, että Suomessa on kaikista suurin nuoriso kuolemamäärä huumeisiin Euroopassa. What the fuck, niinku miten tää on tapahtunut ja miten kukaan ei ota tätä puheeks? Niinku mulla on mennyt niinku tää ihan kokonaan ohi, niinku onks kaikki sillä että tää ei oo mikään ongelma? Koska mä olen miettinyt, että mitä vittua? Eli Seinäjoki se huumehomma. Seinäjoki. What? Oho, mä muuten ihan trouvaa. Mitä ihmettä mä teen? Mä olin ihan jossakin jutuissa. Mä olin jossakin aineessa. Nice. Okei, jollakaan nice. Mulla häksit. Korriin mulla häksit. On se sentään Dutsonin Activity Park. Missä? Seinäjällä. Mä muuten aina halusin mennä sinne, mutta ikinä en mennä. Nythän niitä on varmaan joku 5 niitä Dutsonin Activity Parkkeja. Vetäisin tommo pommi. En aiokkaan. Mä menen tois tuolta. Faaktoille annakin. Yritää tretta takas. Jois, nice. Älä kuole. Hakin paskia ne sinne. Mitä to? Okei, tosta ei puhuta. Tota ei tapahtunut, tosta ei puhuta. Törin olla ehkä vähän. Jollakin määrin. Mä en oo vielä kuollu. What the fuck? Alkaa vielä loppuu alla peltoja. Kyllä riittää nyt yhtin. Okei, mä tän nyt sanoin vähän aikaa. Omaka vitu rumaruma arkkitehto. Luonto on kaunista. Mitä Suomessa on siirtolahtareita? Meillä on oikeesti yksi meidän varmaan hienommista nähtäviksi, jos tää on siirtolohkari, joka on toisen kiven päällä.
Missä se edes muuten on? Nois. Kumma kivi. No kyllä viikon luonnos kuvailis lintuja ja muita elämiä on 5x5. Kuulostaa aika chilliltä. Tää on kyllä ihan... Mä en tiedä, mulla tulee niinku tosi helposti mieleen niinku Suomesta niinku jollakin tasolla biologia ja niinku luonto. Joku semmonen me siinä ainattiin. Ei mulla niinku tuu niinku monesta muusta maasta sillä niinku kovinkaan nopeasti mieleen, mut mulla tulee jotenkin tosi nopeasti mieleen semmonen niinku kauhea semmonen niinku semmonen tää sanoo DPS thief. Shut the fuck up! Näetkö sä ketä sä left the game? What the fuck? What the fuck? En se kerko, että on IG. Mulla ei oo Instagram. Itseasiassa on. On. Oh my god, on. pystyyköhän niitä kattoo tota, jos ei oo käyttäjä. On mulla käyttö, mutta en mä sen kyllä tähän muista. Visuals. Pystyykö nää kattoo, vaikka ei oo kirjautunut? Saa lievästeet. Täällä on nyt tää... Mikä tää on tää sana? Mikä on tää sana, kun nää kuvat sopii yhteen hyvin? Ei se oo fiidi. Mikä se on? Siellä on joku hieno kuva. Vinkara käytti sitä aina. Mikä tää on? Tää. Ei kyllä sovi, mut mikä se on? Se on ihan kielen päällä. Mikä se on? Vaikka en mä tiedä, en mä muista. Tänään ei enää nykyään tarvi näkyä kirjautua, että näkee näitä. Mä oon ihan varma, että tänne ennen... Eikö oliks se, että jos klikkaat näitä, niin sit joo. Eikö se oo fiidi? Onko se fiidi? Kuulostaa tyhmältä, mut voi olla. Okei, no täältä tulee... Mä mietinkin, että tässä oli ihan hirveen rajoitettu tää. En mä pysty klikkaamaankaan näitä mitään. Siinä on selkeä koulu. Tää on selkeä koulua, siltä näyttää selkeästi, kun talot näyttää näin surullisilta. Mitä muuta mä voin kuvailla? Siinä on orava. Se on orava. Siinä on... torni. Mahdollisesti. Voi olla Suomenlinnasta. Ilmajoki on kans tosi hieno paikka. Ikinä kuullut Ilmajoesta. Tää näyttää, että tää paikka on jäänyt keskiajalle. Mitä ihmettä? Ai, kato siinä. Ilmajoki. Aika pieni paikka. Mulla tulee vaan mieleen tästä Angry Birds -puisto. Siis oliks se, onks se ikinä, kuinka iso se on? Mä en muista enää. Angry Birds -puisto, Pori. Okei, se oli paljon pienempi, mitä mä muistin. Eiks sit oo suurempi? Eiku tää on jossakin Särkänniemessä, eiku... Oliks se oikeesti näin pieni aina? Mitä? Oliks se oikeesti noin pieni ja säälittävä aina? What? The fuck is this? Okei, nyt mä oon vaan surettaa. Mä muistin, että tää olisi ollut paljon suurempi tää Angry Birds -puisto kuin tää on. Oh. Mä tein, että Särkänniemessä on suurempi, hei. Ei näin. Porin suurin nähtävyys on nyt suurempana Tampereella. Ei torilta, mut kirjurissa on vielä... What? Mulla on viimeksi käynyt keskustassa.
Mietitäs. Mä muistan, mä näin tän silloin just. Siellä, vai näinkö? En, eikö? Mä en muista näinkö mä tän. Mä en muista, että milloin mä oon nähnyt, milloin mä oon nähnyt tän viimeks. Angry Birds puisto. Fuck, mä en muista milloin mä olin viimeks. Eiks tossa ei ollu enää hetki olemassakaan? Wait, what? Mitä? Oikeesti? Mitä? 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 Porin suuri nähtävyys. Ei enää oo siellä vai? Puretaan! What? Siis milloin tää purettiin? Kun mä oon yrittänyt etsiä tätä jo niinku... Varmaan vuosi sit vähintään. Mä mietin, kun mä niinku... Just vähän aikaa sitten, kun me käytiin Porissa, niin mä niinku... Mietin, että tässä se oli mun muistaakseni. Mä olin niinku se... Tässä se ehkä oli. Mun mielestä ehkä oli. Mut mä en ollut yhtään varma, niin mä oon silleen, ehkä se on jossakin muualla. Ei mulla käynyt mieleen, että fuck se on... Olisiko ikin kotona? Kyllä mä kotoa poistun, mut en Pori, ja varsinkaan Porin keskustaan. Hyi saakeli. Viime kerralla, kun mä kävin Porissa, niin se oli... mikä se oli? Oikomishoitotarkastuksessa. Ja siitäkin on jo... 4 kuukautta. Et jos sillä tarvii niinku... En mä tuonne halua mennä. Jos sillä tarvii niinku... kauppaan mennä, niin... Ahlainen, merikarvia. Tai sit jos jotain oikeesti tarvii, niin mä en tuu mukaan. Vai joku saa sit ite hakea Porista. Koska mä en oo Pori tulossa. Koska se niinku, se vaatii runsaan määrän energiaa, että jaksaa Pori mennä. Ahlainen place to be. No joo. No ei, no. Noin, On vähän hiina. Voin vastata, et ei. Niin sä vastaat, et mä poistu. No, en nyt sillai. Merska aika lailla, merska aika tuttu. Mut en mä kyllä Poriin haluaiskaan mennä, hyi saakeli. Mä sanoisin, että mä mieluummin menisin Hervantaa kuin Pori. Ja oikeesti. Pori on vaan jotenkin tosi masentava. Siis aina kun mä menen sen, niin no niin, täällä taas. Savu, eikö mikä tää pilvitehtaa pyörii. Ihan oikeesti, mä luulin pelottavan kauan, että Porissa oli pilvitehtaita. Mä en tiedä kuka mua kusetti siihen, mut... Ai saakeli kun kusetti hyvin. Asutko merenrannalla tai järven tai joen? Hervanta on nykyään ihan ok mesta. No siis... Nyt mä kyllä joku vakoja, usko tai älä. No siis Hervantahan totta kai se on hyvä paikka. Ei, mutta noin... Mikä vitun pilvitehdas? No niin. Pilvitehdas! Porin pilvitehdas. Oisko ois hauska, jos täällä oikeesti löytyy. Pilvitehdas. Pilvitehtaita. Ne tekee pilviä. Mä muistan, kun mä tyyliin vielä joskus 3.-4. luokalla oli vielä sellainen. Ei saakeli, ne tekee vieläkin pilviä täällä. Mitäs ihmettä? Puhut jostain muusta pilvestä alle. Voi olla. Pilvitehdas. Never forget. Ukkospilvestä. What? Tänkkitehdas. What? What? Ei, niillä on booba things. Booba. Nyt tarvitaan ottaa tosissaan. Mä en tiedä miten mä hoidan niin monta lepsipeliä.
Too bad. Too horrible at the game. Silmiä punertaa, sota kuivaa. Pilvi on meri, johon kaikki haluu uimaa. Tai kuulostaa ihan jollakin juisen tota sanotuksilta. Miten se meni tonne se healing? Mä pelaan nyt tosi safeen. Mä pelaan itseasiassa yllättävän tälle ryhmässä, tää kelpaa. Tän takia mä uskaltan lähteä täältä. Fuck! Jos mä olisin vaan naftisti nopeampaa, en mä olettanut sulattaa ton noin nopee. Tää on hyvin unlucky. Jos mä olisin naftisti nopeampaa. Oh my god, oh my god! Ne tappanu mua. Okay, why you running the four people alone? Erikar, sulla on NPCs. Se torjo. No totta kai pienissä paikoissa on aina semmoista NPC-meininkiä. Nice! Hei, tää oli nice. Just pocket TPS, jos toi vitun tankki sano se. Okei. We need a tank. Oh my god, mitä mä ois tehnyt noin paljon healingia? Ja mitä meidän haptista ei tehnyt mitään healingia? Mitä sä tarvii healingia, mitä sä valitat? Tää menee taas tähän, miten nää pelit on nyt tämmöttiin? Fuck off. Hello, hello. Kuinka kauan se hakkas mua tässä? Bang, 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 bang. Ei viime käänny joku viivatesta, ihan kattoo ihan mummoo. Vaan ei enää tarvi. Aivan. Toi on... No ei sitten varmaan merikarvia kovin kiva hittää, jos tommotteet traumat sitten jää. Ei nyt! Mullakin on jäänyt traumat tahlasista. Nimittäin silloin kun Kari lähti. No siis Joonalle varmaan oikeesti on jäänyt. Mihin se sarja katos? Eikö jää se liivas? Mä mietin, että mihin se katos, kun mä olin teleporttaamassa siihen. Mä en jää sulla niinku syöttänyt ajatuksia, että kaikki porasit ihan perheessä. Joonakaan mietti samaa. Älä puhu Karista. Hello. Oh my god, mä just tiffasin niiden apina. Ihan huolella. Ja niitä kirikonkin. Mitäs se yritti? Miten mä osunut siihen? Miten mä osunut siihen? Kartta oli mun mielestä vähän meh. What? Tuu tuli ihan helposti. Kari on vielä hengissä. En noin voi sanoa. Oi voi, hyvin menee. Yltää vielä tästä. Oi. Mitäs muuta nyt on tässä. Oh my god, mitä täällä tapahtuu?
You sound French, so your opinion is invalid. What? I won. Overwatch makes me want to die more than anything else. Don't join back. Defeated by an African, why are you like that, a criminal, lol? Nyt on vastannut ketään syöttänyt sun ajatuksen. Mä sanoisin, että mulla on... Aina kun mä kuulen porilaisista, niin se on negatiivista. Ja esimerkiksi Pori ylipäätään, niinku sillä niinku... Ne... Siis, eihän niinku Porilla oo minkäännäköistä niinku yliopistoa. Sä niinku mitä vittu, siis kun... Miten mä hiffasin ne niinku ihan liian kauan mikä toi on? Luotti niiden teollisuuteen, tähän niinku tehdashommaan. Ja sitten niin meni kaikki ihan paskaksi ja sit kaikkea tämmöstä. Ja sit muutenkin se, et niinku, sit on niin helppo roustata niinku, jos sulla palaa niinku kaupunki niinku useampaa kertaa, niin sä niinku luultavasti alat ehkä jotenkin niinku estämään, ettei tulipaloja tulis niinku jotenkin niinku suoraan, mut ei. Ne rakens fucking puistoja. Ne rakens fucking niinku Porin sillain niinku puistojen niinku väliin. Että se ei niinku leviäis se tuli pidemmälle. Mennä vaan, että Pori ei enää niin hieno paikka kuin kalja tehdä. What? Nää 203 porilaiset, jotka se on tavannut. Samk. Mitä Samkista? Porista Porin. Mikä Samkki? Oli jo tehdas. Ikinä kuullutkaan. Mitä paskaa? En mä nyt puhunutkaan siitä. Mä sanoin niinku myös, että vaikka ne ihmiset ei olisi paskaa, niin Pori on silti täyttä paskaa. Assusti. Oi oi, vielä aikaa tässä näin. Olisi periaatteessa liivaa, mutta mä en jaksa. Töni se tonne. Go. Oi oi. Samat pointit sopii aika lailla joka kaupunki. No siis aggressiivisuus. Jos mä mietin niinku aggressiivisia suomalaisia, niin mulla tulee heti aikana mieleen porilaiset. Se yliopistojuttu. Niin ne kaupunkipointit. No siis. Just tää, että niinku nää puistot esimerkiksi ne rakennettiin niinku hyvin oudosti. He did. Oh. I'm gonna tämä kaupungissa Don't worry. Lupaan, että Helsinki Lahti IMS paljon pahempia. Mut siellä on varmaan molemmissa enemmän jengiäkin. No muuten
Miten Pori ei oo vielä niinku oikeesti kuollu? Eikö nää itseasiassa eikö niin joo, kun se vetää niistä niinku pikkukaupungeista sinne, niin kaikki Normarku ja kaikki... kaikki Normarkut ja Pomarkut ja kaikki, ne köyhtyy. Mut eihän se sitäkään pysty tekee kovinkaan kauaa. Eihän Pori enää pian saa ketään, koska kukaan vittu haluais Poriin? Ei kukaan! Kuka haluis... Siis jopa fucking porilaiset taju, kuinka persestä ne on, kun ne teki... Mikä tää on porisuhdeneuvoja? Niinku... Tää niinku kertoo parhaimmillaan sitä, että mekin mietitään, että me ollaan ihan tätä paskaa. Moi. Hei nyt Helena. Mä olen pelkkään korvan. Mä sanoin ihan suoraan. Et mun porisuhteesta on kadonnut kippu. Ja tässäkin mä tykkäsin siitä, mitä tässä haukuttiin Ahlasta. Haluteen paljon siitä. Kuka haluis minnekään? Miten tykkään asuttaa ylipäätään omasta kotikaupungista? No me mä en haluis minnekään. Sulla on vaan ihan negatiivinen kuva Porista. No siis mä sanoin tota mun YHO ja historiaopettajalle, että okei joo, no katsotaan nyt millain menee, ehkä mä sitten Porista läheltä jotain Sampkiin, jos mitään muuta ei keksi, ja sitten se oli sille, hyi saatana, lähtisit nyt kaupunkiin, kyllä sä nyt tajut, että sä kyllä niinku parempaankin pystyt kuin saatana Pori, ja lähtisit nyt jonnekin muuallekin, niinku come on, ja se vaan sille, se on muuten totta, ei saakeli, miksi? Pori on 10. asutun Suomen kaupunki, ei tää hetkeä kuolle. Mut kun miksi se on? Se on sen takia, koska se imee kaikkialta niinku sit läheltä. Kaikki lähikaupungit se imee tyhjäksi. Mut mitä sit kun ne on imetty tyhjäksi? Mitä se tekee? Ei se kasva, ei kukaan muuta Poriin niinku jostakin muualta Suomesta. Miksi? Miksi kukaan muuttais tänne? Mä tykkään tehtaista. Puuvilla on aika kiva. Mä ainakaan lähden yhtään minnekään täältä. No ei nyt sillä tarvikkaan. Mut aika monet on sillain, esimerkiksi meidän luokasta 90% sano, et lukion jälkeen mä aion niinku lähteä niin pitkälle täältä kuin olleen voi. Niinku merikarvia myös, mut niinku jotenkin niinku täältä poispäin, jonnekin Turkuun, Tampereelle, jonnekin. Kunhan ei vaan Poriin. Ja se on niinku täysin ymmärrettävää, 100% ymmärrettävää. Pelaa vielä yhden tämmöttä. Okei, mä pelaan vielä yhden tankkipeli. Mä oon pelannut kaikki, hävinnyt kaikissa yhden. Se on aika mediumi sitten. En tiedä, en mä sanois, että... Ei Pori hirveen paikkaa oo, mutta ei Pori kyllä niinku... Ärryttömän hyvä paikkakaan oo. Että tota, muutetaan kaikki Lappiin ja mennään Lapin porolukioon. Se on mun mielestä joku oikea asia, porolukio. Mun kaveri laittoi tota, tähän jatko-opinto tähän ihme lomakkeeseen, mihin piti laittaa, että mihin menee sitten yläasteen jälkeen. Niin se laittoi siihen kolmannekseen Lapin porolukio. Se oli jotenkin niin tyhmä, että se ei olisi päässyt mihinkään niinku ammatti... mihin se nyt hakikaan. En muista mihin se haki, mutta jos se ei olisi päässyt, jos se olisi niinku päässyt niihin, sitten se olisi päässyt jokin fucking jokin Lapin porolukioon. Pori on oikeus aika riisen Suomessa, on vaan pari kaupunkia, mihin edes vois ajatella muuttavani. Niin, mut mietin, että Pori on niinku... Pori ois voinut olla oikeesti niinku hyvä ja suuri ja kasvava kaupunki, jos ne ois tehnyt asiat vähän eri lailla. Mut nyt tää on vähän tämmönen... No ehkä vielä tässä pesimistä. En mä tiedä, niinku... Meidän opettajalla on vielä tota pessimistisempi näkemys Porista kuin mulla. Se niinku mielestä Porissa tapahtuu joku vallan kaappaus vuoden päästä.
Meillä mennä tonne. Meillä mennä tonne. Äijät, mitä vittu? Äijät. Mistä te meette? Mitä? Meette? Mitä te teette? Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nice. Mikä? Oh my god. Okei, okay, mä trouvaan ihan oikeesti. Okei, okay, en trouvaakaan. Holy shit, mä oon huke. Se oli ihan älyttömän hyvä toi kirves. Sitten opettajassa Porista. Ja asuu Porissa. Minulla vaan paremmat opiskelumahdollisuudet enemmän, sen takia voisi edes harkita. Onko se pelkästään opiskelumahdollisuudet? Musta tuntuu, että muutkin kaupungit ehkä vähän jopa elävempiä. Ja mistä päin? Ei mitään hajua. Mutta ei se kyllä kovin ylpeä ainakaan asiasta. Annan kiinni. Säätti todella kummallisen nanon. Hambra ainoa mihin suostin sen muuttaa. Hambra. En tiedä miten tähän nyt saisi positiivisen. Sentään on kaupunki. Sentään on kaupunki, jossa ollaan. Kyllä tähän vielä sai positiivisen näkökulman. Mä käytän ihan vielä muille. Bye bye. Miten mä en osunut tohon? Hansa on käynyt paikalla. Hello. Hello, Junkki. Se meni. Tappakaa se. Nice. Nyt tähän voisi muuttaa potin raumalla. Siellä haisee pahalle. En muista milloin viimeksi olisi käynyt raumalla. En voi sanoa mitään. Pam pam pam. Mitä muuta mä voin sanoa? Ikaalisessa on hyvä kylpylä, sen mä voin sanoa. Mitä siellä on taas tuo? No, apu meni nukkumaan. Mitä sä et oo mennyt vielä nukkumaan? Herranen aika. Herranen aika nyt sentään. Ja nyt sullahan on herätys joskus. Sulla on ollut 6 vai oliks se... Ymmärsit mä tekin väärin. Ja sitten ei tule tarpeeksi unta. Ei tule tarpeeksi remuunta. Ja syvä unta. Okei, minne mä heitin ton? Fuck it, mä menen vetää ton fucking jonkin alas tuolta. Hello, junkirätti. Nyt se ei oo täällä, kun mä oon täällä trapissa. Okei, okay, mä tuun sinne ja sori, kun mä vähän lähit on ihan perään. Mä en edes osunut. Mä oon niin hyvä pelaamaan, että mä en edes osu. Painu nyt siitä! Kato, mä vein tän huomioon, niin se ei tajunnut mitään. Tää oli kato taktinen. No niin, hyödytään. 6-4-5. Oh damn, se rikalla myös. Jesus! Ihan kuole, Shaitch kuoli siihen. Mitä Porissa on hyvin paljon, vai miettii, että se on negatiivisesti hyvin paljon? Pori... paska, en mä tiedä. Pori...
Mitä tehdä Porissa? No niin. Mä googlasin just, että mitä tehdä Kankaan päässä, kun me mennään sinne tota. Mä en tiedä, mitä me tehdään Kankaan päässä. Kankaan päässä lukion kanssa. Reposaari yötäri. Illamaira. No tää on Normarkku. Mä vieläkin niinku erotan kyllä Normarkku ja Pori eriks. Illamaira on kyllä hieno. Ja sillä on, mutta en mä näe tätä Porissa. Sillä on Doomfisti. Mä saan jotain tehtyäkin. Bebe. Tai ehkä mä vähän toivon liikaa. Hup! Mutta joo. Näet kaikille. Kaikille? Onks täällä paljonkin jengiä? Musta tuntuu, että Vrnebi, mä en vielä käytin millä sanotaan. Vrnebi on ainakin kadonnut tässä vaiheessa. Täällä oli vaan kauheita ränttiä Porista, niin sitä jaks varmaan kuulla. Fuck no! Mitä tässä tapahtuu äijät? No kuka on oikein makoisa tunnet? Joo, ei. No siis tää. Ei mitään. Good night. Tää nyt meni 40 minuuttia myöhempään kuin normaalisti. Tää on aika paha kyllä. Tää on aika paha. Paakko ei onnistunut yhtään. Kuka vittu sä oot? Tähänkö meidän Ana kuoli? Mä oon niin hyödytön, mutta toisaalta niin on meidän muukin tiimi vähän sen. Tää ei jotenkin ihan toimi kyllä. No toi ei ainakaan toiminut, mitä mä teen? Okei, me groupokataan nyt hetkeksi aikaa. Yritetään uudelleen. Toimitaan tiiminä. Mä tein se eka! Hei! What? Ajaa teräs. Toisin sanoen, olen roskaa. Vaikka mä diffaan se. Mitä se sitten tekee, kun mä diffaan? Milloin on kesälive? Ei tuu. Ei tuu kesälive. Ei tuu enää. Not anymore. Unlucky. Kyllä vähän krooppivideoita. No kun vitsit niissä on niin älyttömän huonoa tasoa, niinku oikeesti niinku noloa. Nololla tasolla. Come on. Bitch! Tuntuu, että täällä yhdellä Far Strike. Näyttää saa sen rikottu. Miks mä annan lovi? Mitä ihmettä? Miks mä oon saanut healingin tässä mitenkään? Mitä mä saan healingin? Mitä ihmettä tapahtuu äijät? What? Okei, ehkä tässä oli joku paha tilanne tai jotain. Mä en oo ihan varma niinku... Miten mä en tos koko aikana saanut melkein yhtään healingia? Rykäsikö mä hirveen pahasti? Oliks meillä backlineissa joku? Mä en tiedä. No joo, sieltä tuli nyt se mitä mä vähän pelkäsin. Onneks mä en ollut täällä, koska sehän oli ihan hirveetä, että mä pystyisin sieltä sen. K-
come on. Oh, se meni siihen! Se meni siihen! Se meni siihen! Fucking idiotti! Fucking idiotti! Sinne olis kusi päähän, se otti shieldi alas. Fuck, unlucky. Se ei olettanut, että mulla olisi balsei. Oh my god. What the fuck? Mä en tiedä fiidaisinko mä vai... Pidänkö mä ultiin vai mitä mä oikeastaan teen tällä hetkellä. Mä fiidaan itseasiassa niiden healereiden ultiin nyt. Niitä Mercylle itki. Mut sen takia mä voin tappaa se eikä se sano mitään. Sit huomaas, koska heti kaikki kääntyi sit ton jälkeen, jos tommonen fucking hammodi tuli selkään. Thank you. No, rip. Okei, okay, kyllä tästä. Olisin vähän käydä. Okei, nyt mä fiidan, nyt mä ihan oikeesti fiidan. Tajuna ei vitsiä. No. Oli mulla kiire, mä mietin, et eiks mun ois tarvinnut mennä tohon, mut olis. Unlucky. En mä mun mielestä mitään hirveintä peliä pelannu. Ai, tää ei ole edes hävitty vielä. Eikö saatiinko me vietin se äsken? Miks mä luulin, että me ei saatu sitä viime kerran vietin? Okei, nyt hoidetaan nää. Nyt tästä tuli totista, mä pelaan Sigmaa. Okei, meillä on Faramersi. Tää voi joko olla instavin tai sitten me hävitti. Lompikumpi. Mä luulen, että se lähtee Mersistä pois. Eikö kyllä hiilana joku 14 on, niin... Oh my god. So much healing. Bang. Ja niin löytyykö itseasiassa mitään pori arvostelu? Evita pori arvostelu. Wait what? Löytyykö semmonenkin? Olisiko munkin sit pitänyt laittaa ton arvostelun? Oli oikein hyvä. Mun lempikohtaus oli se, missä mummelit itkivät päähahmon kuollessa. Tai ei se mitään kuollut vähän. Mitä sain aina hiili? Oh my god! Miks sä tulisit tohon? Äijä hei. Ei se voi tulla tähän, kun se ei saa mitään hiiliä sitten. Come on, ei toinen tahdota! Come on, se oli ilmanen. No, onnäkin. Se ei tajuu, että mä laitan ton shieldin tohon heti. Oh my god, toi on niin huke, kun ei se pysty tulla tänne. Ei se tuu hiilerikkaa. Jos niillä olisi lusioa, niin se pystyisi jopa tuu. Ja nyt ne tulee... Nyt ne tajus sen, ne tajus! Ne yritti! Oh my god, käy vähän sääliksi.
Nice! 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 Oh my god! Mitä sä sai mut vielä? Mitä sä sai mut vielä? What the fuck? Hukee. Se Farahi veti ihan älyttömän hukee tässä. Mitä ihmettä? Oi oi, nyt kyllä vähän ehkä kärrys toi Farah Mersi. Mitä meidän Mersillä on viis... Eiku mitä? Eiku ei. Mä katsoin, että meidän Mersillä oli 15 tonnia damagea. Ei kai sentään. Mä voisin taas tehtää periaatteessa Sigmon. Että se on, mä voisin blokkaa se yläpaikan. Tai sitten se, joka... Niinku mä aloin vasta nyt tajumaan, että kuinka kiva niinku Sigma on, kun täällä pystyy vaan blokkaamaan. Blokkaamaan jonkun hahmon vaikutuksen aivan 100%. Ja tässä ei muuten sitä Doomfistin nyrkkiä enää. Mm. On fiksattu tää paikka. Joo, tää on kyllä viimeinen peli. Tämän jälkeen on hyvä, oikein hyvä lopettaa. Tää ei kyllä millään tavalla pidä paikkaansa tää. Ei ole yhtään enkelimäinen peli, ei ole yhtään. Ihan tyhmä peli. Mä tiedän, että niillä on joku hauska Hanso tai joku. Melkein. Ei, me mennä sinne, me mennä sieltä, okei mennään. Me mennään, hello. Me viedään niiden huomioon täältä. Miten mä olisin tiputtanut se alas? Come on, se on niin lovi, se on niin lovi, se on niin lovi, äijät. Se on niin lovi, se on niin lovi, se on niin lovi! Come on, äijät, come on. Mä vielä osuin siihen. Come on. Mä kuolen. Lol, rip. Nice. No kyllä täältä. Eiks nyt vähän kuollu ketään? Eiks meiltä kuollu ketään? Se meni ylös. Yrittää. Vaikka mä menisin tänne. Miten se Farahi kuoli? Eikö se oli Salt? Mä luulen, että se Farahi kuoli. Okay, let's go. Okei, toi oli huono. Mä unohdin, että tolleen pysty blokkaa shatteria. Mä muistin, että tolleen olisi voinut blokkaa shatterit. Meillä on kyllä niinku niin... Ei tiimipelimäistä nyt, niinku mitä ihmettä. Meillä on joka puolella jengiä. Fuck, mä en oo muuta teamchatissa. En mä pysty sanoa mitään. Mitä jos näette koko ajan huutaa... Kaks tyyppiä teamchatissa. Never mind. No se selittää, miksi meillä on niin kaoottimaista meininkiä. Ei niinku, mitä, toi yks menee täällä, yks menee täällä, toinen menee tuolla. Tää oli huke, oh my god. Koko peli hukein ulti varmaan tossa. Tai sitten toi Reinin tota blunderas, ei äänellä käyttää sitä sanaa muissakin kuin sakissa. Hildif. Sanoiko joku Hildif? Ei. What? Die, bum bum, kuoli. Oi, mä sanoisin, että siinä oli oikein hyvä, oikein loistavat pelit. Joo.
Okei, mä laitan vielä joku loppubiisi tähän. Itse kuinka lähellä mä oon sitä uutta hahmoa? Oh my god. 5 leveli pääs. Okei. Mikä se oli syvä loppubiisi? Vaikka tää. Okei, tässä on loppubiisi. Okei, tää on kovin kauan normaalia. No tunnin kauemmin. Se on aika kauan, no joo. Tunnin kauemmin kesti. Liber, tää oli ihan hauska. Okei, ehkä mä saan vielä tämänkin tehtyä, riippuu kuinka kauan tää kestää tää eventti. Okei, hyvä siinä. Bye bye. Good night. Good night. Bye bye. Bye bye.